prosessiohjeita nyt tilauksen tekemiseen. Eli iHerb.com on osoite. Ja kannattaa ensiksi aina katsoa, mitä tuolta Specials-kohdasta löytyy. Siellä on aina tietyt merkit. On viikon kerrallaan 20% alennusta. Täältä löytyy muita. Esimerkiksi tämä Omega on tällä hetkellä alennuksessa vain dollariin. Sellainen kannattaa ottaa ilman muuta. Se löytyy tuolta. Painetaan tuosta vihreästä ostoskorista, niin sitten se menee sinne koriin. Sitten mulla on täällä valmiina tuotteita laitettuna. Mä oon ottanut tuon hammastahnaan tuolta ylhäältä Freebies-kohdasta. Eli tuolta Freebies. Sieltä saa valita aina yhden tuotteen ostoskoriin. Ja sä voit ottaa vaan kerran. Että jos sä oot edellisessä tilauksessa ottanut saman tuotteen, sit sulle tulee hintaa siitä. Sitten jos sä haluat poistaa korista jotain tuotteita, niin sä painat tästä Remove Item ja määriä sä pystyt muuttaa tähän. Vaihda tämän määrän. Oho. Meninkin tonne. No mennään takas sinne ostoskoriin. Tuolta sä pääset katsoa aina mitä sulla on korissa. View Cart and Checkout napista. Mitä meillä on nyt täällä jäljellä, mitä tässä äsken tapahtui. No, tämä näyttäisi ihan hyvältä. Jos mä en halua mitään tänne lisätä, sitten tarkistetaan tämä shipping. Sinne pitää valita Finland. Ja se tarjoaa itse tätä DHL Expressiä, mutta mä oon valinnut sieltä etukäteen tämän Global Priority Mail 4 dollarin postituksen. Olen aina käyttänyt sitä. Et pienissä tilauksissa, jotka on korkeintaan 80 dollaria ja 1800 grammaa, niin saa ottaa sen. Sitten, jos olet ensimmäistä kertaa tilaamassa, niin laita tänne alennuskoodi HUH943, niin sitten sä saat täällä on nyt 37 dollarin edestä tuotteita. Tästä tulisi 5 dollaria alennusta. No sun kannattaa lisätä tänne esimerkiksi D-vitamiini. Mulla on sitä valmiina. Paina Add to Cart. Tää löytyy Specials-kohdasta tarjouksesta. Vähän hitaasti yhteys taaskin. Saada se tuonne koriin. Nyt se on siellä ja nyt mulla on yli 40 dollaria, niin mä saan sillä koodilla 10 dollaria tästä alennusta. Tarvii näköjään syöttää sinne uudestaan HUH943. Sitten menee tänne Proceed to Checkout. Ja sen jälkeen sä pääset sitten kirjautumaan sähköposti, salasana, uudestaan salasana. Ja sit sä voit halutessasi ruksuta tästä, että sulle lähetetään uutiskirjeitä. Tai sitten no, tai ainoastaan tieto mun tilauksista. Sit sä menet tästä create account, ja sit sä pääset katsomaan uudestaan läpi sun tilauksen ja painat sieltä sitten merkkaat luottokortin, pankkikortin tiedot ja place order -painikkeesta lähtee sitten sun tilaus. Huhhuh, tässä oli sitten eka video ja alennuskoodi oli siis HUH943. Huhhuh, 943. Kiitos!